Komiaa mettää täällä. On tosiaan jo melko pitkään onnistunut välttelemään tätä, mutta nyt vastasin tähän Caldoivin kutsuun. Elikkä on Suomen suurimmalla erämaa-alueella. Eilen myöhään illasta tulin tuohon Näätämöön ja siitä lähdin patikoimaan. Tarkoitus olisi tässä viikon ajan kierrellä ja käydä vähän kopaasemassa noita Caldoivin lähes myyttisiä kalavesiä. Ihan uutta aluettahan tää on mulle, että mielenkiintoista nähdä, että mitä tästä tulee ja mitä täältä tulee. Assu. Todiste siitä, että täällä on myös melko isoja haukia. Pakko sanoa kyllä, että tää on aivan älyttömän siistiä tää Caldoivin maasta. Hirmu helppo kulukusta. Korkeuskäyrät on todella loivia. Näkee pitkälle, puusto on harvaa. Ja nyt vielä suotkin on tosi kuivia tällä hetkellä ja sääskiä ei oo ollenkaan. Tykkään. Tuossa aikaisemmin nostin mun ruokakassia maasta. Ja ne taas alaselään niin juntturaan, että ei tuu oikein mistään mitään, varsinkaan näin aamulla. Mä en tiedä mitä se kertoo mun eväspuolesta. Mutta on kaikki tekeminen ihan tuskaa. Pitäis saada sukat jalkaa, että pääsis kalalle. Oi, yes. Yes, yes. Oh, yes. Ai. Vielä jos sais rinkaa selkeä.
Tämä keli kyllä muuttuu tällä aivan todella nopeasti. No, pilvet liikkuu niin vauhilla, että sajekuurot, vaikka ne olisi vähän rankempia, niin ei kestä montaa minuuttia. Ja nyt sitten taas sais kaivaa jo aurinkorasvaa esille. Ei oo vaan kaloista hirveän paljon vielä havaintoja. Että kai se on pakko vaan jatkaa lammelta toiselle ja purolta toiselle ja toivoa, että jostakin löytyisi. Heti iski. Alamittainen. Alamittainen, mutta tammukkahan se. Tulipa yhtäkkiä rauha erämaa. Sajeet taukosi ja tuuli tyyntyi. Ei kuulu siis oikeasti yhtään mitään. Ukkosrintama vaan tuolla jylisee horisontissa. Tulipa pitkä päivä. Ja justiin kun pääsin tähän järven rantaan, niin eiköhän mennyt virveli poikki. Joo, en tiedä. Jaa, en tiedä. En ehkä jaksa antaa hirveästi toiveita enää kalansaalille tämän kanssa, vaikka tää kui onkin Jesaarilla paikat. Pitkäänhän tuo kyllä palaveli, vaikka olikin tämmönen halappis. Tästä tuli meidän viimeinen yhteinen matka. Kyllä se näköjään heittää kestää.
Semmonen kaverihan se sieltä tuli. Olemme nyt saapuneet keskelle villeintä ja kuivinta Afrikkaa. Tämä tässä takanani on alueen viimeinen juomapaikka kilometrien säteellä. Jäljestä päätellen valtavat kasvissyöjälaumat ovat saapuneet tänne juomaan aamulla, mutta tällä hetkellä niitä ei näy missään. Meidän täytyy olla kuitenkin erittäin varovaisia, koska vaanivat pedot ja upottava muta voivat viedä tutkimusmatkailijan silmänräpäyksessä. Ei sillä, että olisin Afrikassa koskaan käynyt, mutta onneksi täällä ei ole ihan yhtä kuuma. Voin kertoa, että täällä on aika mielenkiintoinen tunnelma. Tämmönen valtava tunturikoivikko kuollut tähän pystyyn ja maa on tuommoinen verenpunainen. Ja siis aivan hiljasta. Sieltähän se tuli. Komea. Ja mitäs meillä seuraavaksi on? No hauki. Näitä täällä on. Tässä nyt puree vaan siimaa poikki. No siiman purasi poikki. Mokoma hauki. Olisi ollut kyllä mukava jäädä tuohon vielä kalalle pitemmäksikin aikaa. Se oli se mun teltan vieressä virtaava joki ihan pullollaan semmoista 45 senttistä harria, joka otti vielä perhoon tosi hanakasti. Mutta huomasin semmoisen jutun, että tässä on enää se 2 vaelluspäivää jäljellä. Ja matkaa on eessä vielä siihen nähden aika runsaasti, että tää eteneminen ollut tällä reissulla aivan todella hiasta. Osin tuon jumivan selän takia, mutta varmaan enimmäkseen noiden lukuisten kalapaikkojen vuoksi. Suuri osahan niistä on ollut todella huonoja. Kalamiehessähän ei ole mitään vikkaa. Mutta tarkoittaa vaan nyt sitä, että pitää oikeasti laittaa tossua toisen eteen. Tämmöisellä suolaliikkuessa saa olla oikeasti tosi varovainen, koska ei oo pohjaa.
Viimeinen päivä. Kai se on pakko lähteä lopsimaan kotia kohti. No niin, tää mun kämppissä saa lähteä etsimään uutta kotia meidän vapauteen. Mun pitäisi olla kohta saapumassa tämän reissun viimeiselle kalapaikalle. Toivotaan, että sieltä vielä jysähtäisi. No se alkas olla lähtöitkuja vaille nyt tämäkin reissu. Ei kyllä ihmiset turhaa tätä kaldoaivia oo hehkuttanut. Täytyy sanoa, että oli kyllä yksi siisteimpiä paikkoja, missä on käynyt. Ja sitä erämaan rauhaa täällä tosiaankin oli siis. Viikkoon en oo nähnyt yhtään elävää ihmistä täällä. Tännehän kaldoaiviin tulin erämaan rauhan lisäksi etsimään vähän niitä kaloja. No, taimenet ja hauet mitä sain jäi aika pieniksi. Harria tuli kuitenkin kohtuudella, mutta sain mä yhden kalan, joka vähän niinku kruunasi tämän reissun. Mä nappasin kalaa. Siis ihan oikea merilohi. Mä nappasin lohen. Elämäni ensimmäisen lohen. No pienihän se kyllä oli sillä, että no kehtaako edes loheeksi sanoa. Lohi! Mutta aivan huikea juttu kyllä silti. Edes mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Mä luulen, että mä taidan vielä yhden yön täällä viettää ja sitten aamusta poistun paikalta. Löytyi hyjää. Nyt oikeasti pää lyö ihan tyhjää. Mitä mä olin sanomassa? Voisin sanoa jopa, että yksi mun suosikkeja, missä nyt oikeasti tyhmä mies. Lohi! Lohi!